No niin. Tätä San Sebastiania kehutaan, että täällä on todella hyviä tapauksia. Me eksyttiin tällä yhdellä vanhan kaupungin kadulla tämmöiseen tapaspaikkaan. Ja tuota, niin, ei maailman halvimmasta päässä, että nämä meidän tapaukset ja noin kaksi tuota olutta maksoi 30. Mutta tuota, nämä näyttää tosi hienoille, että tässä on esimerkiksi turskaa ja tuossa on mustekalaa ja siinä on kalaa ja tuota katkarapua ja tuossa on lisää turskaa ja rinnalla on siellä sitten jotain tuon tyylisiä todella hyvän näköisiä. No, pistäpä siitä nyt yhtä lapioiden, niin katsotaan sitten. Että miten näitä syödään? Ihan sillä tavalla, että avataan sen leipän läpi ja pistetään se sinne sisälle. Oli hyvä makuinen vai? Joo. Varo, että sit vahingossa juo mun alkoholitonta olutta. Menee päivä muuten pilalle. Mutta tällaista täällä San Sebastianissa. Meillä on tosiaan vielä 300 kilometriä ajomatkaa eteenpäin. Meidän täytyy tästä tuota pikkuhiljaa liukenemaan tuonne liikenteeseen. Otetaan nyt tämmönen lounas nyt sitten tässä välissä kuitenkin.